Jahas, Teemu Vähämäki. Kerros mikä meillä tässä on. Tässä on meillä tää Neloskoppain GTI tai miksi tää nyt sanoska vähän Frankensteinin niin oloinen, niin ykskäsit turbo nelivetokolfi. Täältä löytyy toi GTI Golfin AGU ykskäsi turbo, niin on veivit vaihdettu ja vähän muutenkin kutiteltu konetta, että sieltä löytyy sitten Garrettin GT30 ahdinta ja Sassin SRE-kytkintä ja sitten kuusivaihteinen nelivetolaatikko ja sellaista pientä. Ja sitten tuo E-Racing moottoriohjaaja löytyy ja no, kyllähän sillä ihan kivasti saadaan teho pihalle tästä. Kurkataanko konehuoneeseen? Voihan sen katsoa. Pojat vetää maihin saatana kävelykadulla. Ei se määrin.